Hei, minä olen Nanna ja tänään aion esitellä minun ystäväni Kitin kanssa Pet Shop Cityä ja vähän niiden asukkaita. Lähdetään täällä minun upealla motskarillani. Eikö ole hieno? No, aletaan mennä. Toivottavasti hän tulee pian. En malta odottaa. Ja toivottavasti minulla ei sit jäänyt mitään kesken, mutta hän joutuu itse odottamaan. Tule jo! Hei, olen odottanut tässä jo pari minuuttia. Ai, en kuullut. Tule tähän. Joo. Mennään. Mennään eka sairaalalle. Hyvä. Perillä. Huomasin. Hei. Hei. Moi. Hei. Minä olen Nanna. Minä olen Kiti. Tulimme haastattelemaan vähän Pet Shop Cityläisiä ja vähän esittelemään Pet Shop Cityä. Ja ajattelimme aloittaa teistä. Minä olen siis toi Nala. Hei Nala. Minä olen Kristalli. Hei Kristalli. Miten teillä menee? Ihan hyvin. Minä tosin kyllä yleensä ajan tuota ambulanssia. Mutta nyt tosiaan olen täällä, koska Nalla tarvitsee apua. Jaa, no hyvä. Me jatkamme matkaa. Kiitos. Kiitos haastattelussa. No niin, mennään. Sä oot ajaa nyt. Okei. Mistä sitten? Tuolla on husky-perhe, mennään sinne. Mä haluan tonne puistoon. Yritä nyt malttaa. Niin, yrittäisit nyt edes vähän. Mennään. Hei. Minä olen Nanna. Tulimme esittelemään Kitin kanssa vähän Pet Shop Cityä ja vähän myös haastattelemaan vähän asukkaita ja ajattelemme jatkaa teistä. Mikä on nimesi? Ai minun. Minä olen mikä minä? Ota peskin. Soli. Ja jatka hänestä. Niin mikä sen nimi? Minä olen Vili. Niko. Ja sinä olit siis... Niin, minä olin... Aivan, minä olin... Sissi. Unohdin kokonaan. Joo, kiitos haastattelusta. Jatketaan matkaa. Hei, alkaa tulla veri päähän. No tulee alas sieltä. Hei. Hei. Hei, ketä te ootte? Me olemme haastattelijoita. Me haastattelemme vähän Pet Shop Cityläisiä ja vähän Pet Shop Cityä. Ai, oletko TV:ssä? Olette. Kiva tietää. Hei, saadaanko sanoa terkkuja, kun me ollaan esitelty toisemme?
Joo, saatte. Elikkä minä olen Misu. Ja minä olen tuo Ananas. Moi äiti. Moi iskä. Wow, mitä? Nyt puhuu TV:ssä. Taitavat olla. Jatkakaa toki matkaa. Me jatketaan leikkimistä. Juu. Hei, Nanna. No? Tuolla taitaa olla lisää väkeä. Mennään sinne. Me olet sitä aika lailla viimeisiä, mitä haastattelemme. Hyvä on. Ai hei, ketäs te olette? Hei Mansikka. Siis Vadelma. Ai hei! Mitäs teille kuuluu? Hyvä, mutta tulimme haastattelemaan Pet Shop Cityläisiä. Kiva tietää. No, minä olen siis Vadelma. Esitellä sinä itsesi. No, minä olen Mansikka. Mä olen Lumi. Minä olen Taru. Minä olen Primus. Mä pysyn matolla kunnolla pystyssä. No, jatkamme tästä matkaa. Ihan rauhassa. Hei hei. Hei hei. Ouch. Mä voin ajaa. Joo. Mennään nyt ravintolalle. Juu, mennään vain. Ouch. No. Wow, mikä se oli? Ouch. Hei, haastatellaan sitä, jos se pysähtyy. Hyvä on. Se on sitten viimeinen, jos ravintolalaisia lasketaan. Voi ei. Hei. Hei. Minä olen Nanna. Minä olen Kitty. Tulemme haastattelemaan Pet Shop Cityläisiä vähän Pet Shop City näyttelemään. Ai hei, minä olen siis kuka minä olen? Minä olen mikä mä nyt? Niin, minä olen Lila. Niin, olen Lila. Ai, hei Lila. Hei Lila, mitä sä teet? Minä menen suunnistamaan metsään. Kompassini vain vähän tippuilee, joten välillä harmittaa, jos se menee rikki. Mutta kiva, kun tulitte haastattelemaan. En ole koskaan ennen saanut olla TV:ssä. Mutta minä tästä nyt lähdenkin. Kiire. Ennen kuin suunnistuspuisto meni kiinni, niin täytyy ehtiä edes 2 rastia. Muuten nyt hylätä. Hänelläpä oli kiire. Niin oli. Mutta jatketaan nyt matkaa. Jos mentäisin puistoon, ei enää kannata. Joo. Hei hei!